Ja tervetuloa tälle uudelle videolle. Tässä meillä on ajatus käydä tuolla Hailuodossa ja ajelemassa Hailuodon jäätie, joka oli nyt saatu auki pitkästä aikaa. Ja tämähän on viimeinen talvi, kun se on saatavilla ja ajettavissa, koska sen jälkeen sinne tulee silta, lähtee lautat ja lossit ja muut pois ja jäätiekin jää historiaan, joten ajatus oli nyt lähteä käymään siellä ja käydä tuolla kahvilla grillikafferiinassa ja nauttia kaunista päivästä. Ei muuta kuin lähdetään katselemaan, mitä päivä toi tullessaan. -16 oliko lähin kotoa, että se lupasi, että se pitäisi vähän lauhtua, jos tulee sitä pilveä. Mutta katsotaan nyt. Toivottavasti ei tule, koska hetihän se keli on paljon hylsemmän näköinen, jos ei aurinko paista. Nyt niin on aika postikorttimaisemaa täällä tällä hetkellä. Tästä mulle pitäisi lähteä tietän. No nyt päästiin vähän pienemmälle. Ei kyllä tämäkin aurattu on. Ei voi tänään kukaan ajanut. Tästä en ole itse tainnut ajaa koskaan. Mennään katsomaan. No, mutta niin kuin näkyy, niin tästäkin on ajettu kyllä, että ei tässä pitäisi mitään ongelmia olla sen suhteen. Moottoritien alta, siitä näitä itse mennään. Jaahas. Se taitaa olla tuolla Papinjärvellä hiihtoladutko. Ja niin menee tuossa vieressäkin hiihtolatu näköjään. Hiihtäjiä paljon liikenteessä. Mikäs siinä keli on hieno. Nyt on kyllä aika todella optimia tämä homma, koska ei ole tätä lunta, niin kaikki tiet on niinku ihan hyvässä kunnossa. Tässäkin on joku mönkkärillä mennyt. Tai autolla, mistä sitä tietää millä. Jollain nelipyöräisellä kuitenkin. Koiran ulkoiluttajia on paljon liikenteessä kanssa. Hissuksiin, ettei pelästytetä ketään. Jaha, hän olikin innokkaampi. Siellä koulutus käynnissä. Oikein hyväkin
hyvä reitti tuli, ei mennyt hiihtolla tuo pitkä eikä mitään muutakaan, niin ei tule kellekään pahaa mieli siitä asiasta sitten. Kelkkailijoiden paratiisi varmaan tämäkin paikka. Näitä samoja uria pääsee sillä kelkallakin niin nätisti menemään sitten. Kattokaa nyt tätäkin. Mitä sä voit muuta niinku toivoa talvimoottoripyöräilyltä kuin tällaista näkymää? Oi, se olisi tonne suuntaan. Mennään sinne. Kelkka tässäkin on vaan mennä. Alkumatkassa sai sitä vauhtia pidettyä, niin nyt se loppu, se vauhdin pitäminen. Ei ihan hirveen lujaa pysty vetämään. Sitten oli kans tämmönen pätkä, mitä ei oo tullut ite ajettu. Tää on nyt ihan... Tää ei kovin pitkä varmastikaan, vaan ollaan aivan siinä jäätien alun lähettyvillä jo, mutta ajattelin, että käydään nyt mennessä ajamassa. Tullessa niin mennäänkin isompaa tietä sitten. Mutta katsotaan nyt millainen tää on ja aika mukava syheröä ainakin tuntuisi olevan ja aina tämmönen metsätie kuitenkin voittaa ton ison tie. Oh joo. Tämä kyllä pitääkin pistää kesän tutustumiskohteeksi tämä tie, koska tää vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta kesän ajeluiksikin. Siellä on joku mökki. Aha. Mönkkärillä siinä on luisuteltu menemään. Hetkinen. Tämän mukaan tää pitäisi jatkua tuolta suoraan. Päästäänkö me ollenkaan? Miksi tämä aina käy tällä lailla? Tai joku kelkalla tai jollain mennyt. Miksi? Miksi mä lähdin tän? Edelliset oli vielä helppoja, mutta tämä on vähän... Ei kaukana oltais. Ei Miten tässä kävi näin? Toivotaan, että tää paranee jossain vaiheessa. Mennään isompia sorateita. Ai että. Lähtikö kamera mukana? Ei sentään. Herra jeestas, on oksia roikkuu kypärässä. Olipa se. Ei osaa. No. Ei se niin paha ollut, mutta hiukan tommonen hankala kuitenkin. Joutuu vähän jumppaamaan. Ajetaan nyt edes sitä 50. Tässähän on 50 nopeusrajoitus, niin pyritään nyt ajaa sitä vauhtia sitten eteenpäin. Paljon tulee porukkaa poispäin jo. Ja tuollahan pilveä on tulossa.
Taidettiin olla aika lailla juuri sopivasti ajoissa tässä hommassa, että päästiin tänne auringonpaisteen aikaan. Sanoisinko, että neliveto-autolla, niin nyt on tää jää semmoisessa kunnossa, se oli, että paljon töyssyjä tai muuta, niin ei mitään, tää on niinku todella hyvä. On tässä vähän töyssyä, mutta tosi sileä on tää jää. Neliveto-autolla, niin on mukava raaputella menemään. Tässähän voisi ajaa tuossa vieressäkin, jos haluaa, et eihän tätä pakko tässä mennä, mutta mennään nyt tässä. Tuolla näkyy sitten toi uusi tie, mikä on tulossa. Tosiaan tää on nyt viimeinen talvi, kun tämä jäätie tähän tehdään. Omasta mielestäni toi lossimatka aina Hailuotoon oli semmonen elämys, mutta ymmärrän niitä, ketkä asuu täällä, niin onhan se todella pitkä aika venata, että jos et myöhästyt siitä lossista, niin ootat puoli tuntia sitä lossia ja sitten taas, niin se on tunti mennyt siinä. Takana tulee toinen motoristi näköjään. Täällähän olisi kyllä tie houkuttelee kiihdyttelemään ja kisaamaan, mutta mennään nyt tätisti. Meikällä on kyllä näitä oksia roikkuu. Tässä näkyy tässä kypärässä, niin on tuolla leuassakin näköjään yksi oksa kiinni. Niin se vaan pilveen meinaa mennä tuo aurinko. No nyt ei oo enää kahvila kovin pitkä matka, se on ihan tossa, missä näkyy tuo tuulivoimala tuossa eessä, niin se kahvila on siinä alapuolella suurin piirtein. Pääsee ottamaan jotain lämmintä juomista ja munkki tosiaan naamari ja sitten heti vaan kotia kohti, niin pääsee syömään oikeatakin ruokaa. Aika hyvin on kestänyt nyt toi AliExpressistä tilattu akkupaketti, minkä tilasin tätä visiiriä varten, niin pitääkin näyttää sitä sitten tuossa videolla. Maksoi joku 20 € vai 30 € 2 kappaletta akkuja laturin kanssa. Ja tosiaan se Lidlin akkuboosteripaketti, niin se ei kestä kovin kauaa. Tää on nyt ollut mulla tässä tunti 12 pauhannut menemään, niin vielä ihan hyvin kestää. Mulla on 20 niitä, niin pääsee tämmösen päivän reissun käymään näillä akkuilla ihan kivasti. Ja ne on paljon pienempiä kuin se akkuboosteri, niin siinä mielessä kivempi käyttää. Joo, kyllähän tämmönen jäätie tosiaan, niin kyllä tämä helpottaa varmasti saarelaisen arkea aika paljon. Ja tietenkin tulee turisteja taas katsomaan tätä jäätietä, niin kuin minäkin. Tulin nyt sitten munkkikahveille, niin tulee muutama euro aina saarelle ja hailuotolaisille. Onko se auki? Mitä? Netissä lukee, että on 9 asti auki, mutta ei tässä.
Onko tää vaan kesällä? No niin. Niin jo, mäkin olin, että varpaat alkoi paljata tuossa. Muuten ei ollut tuolla metikössä, kun ajoin mitään. No, tämä tuli tällainen nopea reissu. Vielä katsoin tosiaan Google Mapsista auki. Tässä muutkin valitteli, että tässä meren jäällä niin oli tullut kylmä. Ja niin se vaan on. Tässä se kylmä itsellekin tuli. No, pääsee kohta tuonne pienemmille reiteille. Nyt se paistaa se aurinko aivan suoraan silmään. No niin, metsään päästy takaisin ja tuli koitettua samalla, että kauan kun kestää toi Kiinan akku, niin se oli nyt tunti 45. Kesti yksi akku, mikä on ihan kyllä ok tälle, kun on -17 ja mulla ei ole siinä mitään suojaakaan ympärillä, vaan se on ihan tollasena paljaana tossa taskussa, niin ihan ok kesto. Niitäkö on pari mukaan, niin pääsee melkein 4 tuntia eteenpäin. Ja sit mulla on tässä pyörässä vielä itellä tää virta, jos tulee, mutta harvemmin sitä nyt tulee ajettuakaan niinku kovin montaa tuntia talviolosuhteissa. Jos lähtee pidemmälle reissulle, niin silloin se kannattaa vaan laittaa suosiolla pyörään kiinni itteensä ja todeta, että sillä mennään. Oli kyllä vilponen tuolla jäällä mennä, että varpaissa tuntui kylmältä. Nyt kun pääsi tähän vähän se taas ajamaan mutkaa ja muuta, niin taas tuntuu jalossa ihan ok. Tai sitten ne varpaat on jo ihan tunnottomat. Sitähän ei tiedä, kummasta se johtuu. Tuliko vähän lämpimämpi vai lähtikö varpaat irti kokonaan? White breath hangs in frozen air. Silence blankets all the ground. Oikeinkin on kyllä nättiä. Täytyy sanoa, että crystal patterns everywhere. Ei harmita taas, että lähti ajelemaan. Mukavasti on soljuvaa tää tiestö täällä kyllä. Mutta kuten näkyy, paljon autoja, paljon kävelijöitä, koiran ulkoiluttajia ja muita, niin ajellaan rauhallisella vauhdilla. Kylläpä se tulee suoraan silmään. Yllättävän hankalaa tämmönen kelkkaura, tai ei tähän kelkkaura, mutta kelkalla ajettu tässä. Ei oo liukupohja kenkään olisi hyvä tässä. Yllättävänkin pahasti se upottaa tonne.
Tää on vähän tämmönen hankala, kun on toi puu tossa ihan vieressä, niin ettei siihen läsäittele vahingossa. On makeen näköistä, on. On makeet. Melko makeeta pätkää. Melko makeeta pätkää oli tossa. Taisi vaan olla enskapiikki keskelläkin. Joo, niin sulla on siellä, sulla on rallinasta. Joo. Joo, se. Tässäkin on kato rallinasta, niin Ai että. On se kaunista. No niin, sitä otais päästä taas lentokentän kupeeseen ja mä alan lopettaa tätä videota tähän näin. Ei enää ole muuten kotiimenomatka ja se tulee olemaan samaa reittiä mitä se oli tullessakin, niin ei oteta siitä nyt erikseen mitään isompaa videota sitten. Mutta kiitoksia seurasta ja jos et ole kanavaa vielä tilannut, niin tilatkaa kanava, se on aina mukavaa kun tulee lisää tilaajia. Ja ei mitään, katsellaan seuraavilla videoilla. Se on morjens! Jokainen mutka, jokainen tie on pala tarinaa, se eteenpäin vie. Liekki palaa, kauas kutsuu, horisontissa maisema muuttuu. ADVC on matkalla sinne, ei mikään tunne, oot tätä parempi vaikka tie vie minne. Kun ADVC pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä.